kilttuussa Up Racing Team Varkaus Finland, moottorit tekee VT Motors Tuning Finland ja Savon kuljetus Pekka Vasenius Oy, Kojex Oy, CRT Motors Hanks, Pohus Racing Service, Kajani Romu Bestline ja Java Divisiona Tsekeistä JRM ja Egon Müller, moninkertainen maailmanmestari, tämän nuoren miehen henkinen tuki noissa kovissa kapinoissa on pelissä mukana ja Team Bros. No niin, ollaan vanhan jappiluokan vehkeen kanssa tekemisissä. Nämä on niitä ympäristöystävällisiä pelejä. Polttoaineena on metanoli, voitelusta vastaa risiiniöljy, 2 vaihdetta muistaakseni on ja vanhasta japistahan tämä pelihän on paljon muotoutunut. On tullut noita jousituksia eteen ja taakse ja puhumattakaan äänenvaimennuksesta ja komia pyörä. Nope. Kerropa nyt jotakin tästä omasta työkalusta. Paljonko löytyy tehoja ja paljonko painaa ja kuinka se muuten kulkee ja minkälainen peli se olisi näihin kekkereihin ja minkälaisilla radoilla Euroopassa on ajettu? No eli pyörähän on noin 80-90 kiloinen kuivapaino ja moottori on Java tässä kyseisessä tapauksessa ja tehoja pitäisi löytyä semmonen 7-80 hevosvoimaa ja kierroksia joku 12-13 000. Ja näitä maaratapyöriä näillä ajetaan Suomessa raviradoilla ja sitten Keski-Euroopassa käytetään ruohoradoilla ja lyhyemmillä maaradoilla. Pääosikseen ajetaan ruoholla ja lyhyillä maaradoilla. Huippunopeus raviradalla on mitattu 188 ja pyörässä ei ole jarruja, että se ei oikein tämmöiselle radalle sovellu millään tavalla. No kauanko olet kilpailu ja montako moottoria on tällä kaudella poksahtanut? No 10 vuotta minä olen ajanut näillä kilpaa, että ensin ajettiin vähän pienimmillä ja kyllä siinä 5. kone rupeaa tänä kesänä menemään jo. Totesit, että tämä on tsekkiläinen laatutuote Java, mutta se mestari, joka sille viimeiset viritykset tekee, niin kukas lahtelainen tunnettu mies hän onkaan? Tuoren nimen Vekkua se on hoitanut vaihelaatikot ja moottorit meille nyt ei ole pari vuotta. Jos tätä lajia aloittelee ja hakee sellaisen aloittelevalle sopivan pyörän, niin paljonko pitää euroja pistää tiskiin, että saa semmoisen aivan asiallisen pelivehkeen? No standardi täysin uusi pyörä maksaa noin 5000 €. Että siinä on sitten kaikki on Javan omia standardiosia ja hyvän käytetyn saa 1,5–2 000 € hinnalla. Missä Suomessa pääsee harjoittelemaan, kun hevosmiehet on pikkusen tarkkoja tästä, että miten sinne pääsee näillä niin sanotuilla vanhoilla japeilla. Pohjanmaallahan se oli ennen vanhaa vähän toinen asia, mutta missä sä kotimaassa pääset treenailemaan? No speedway-radoilla näillä pääsee treenaamaan, mikä lähin rata on Varkaudessa. Että ainut maarata, missä heppamiehet laskee ajamaan on Heinolla, että muulla ei pääse kuin kilpailupäivinä. Sitten tästä urheilullisesta puolesta. Suomessa on pitkät perinteet tällä moottoriluokalla. Ennen vanhaa, ennen sotia, kun ajettiin Suomen mestaruudesta, niin oli tapana, että samat herrat samoilla peleillä ajoivat yhden TT-kisan ja yhden maaratakisan ja se yhteistulos merkkasi sitä, että se oli sitten ratalajien Suomen mestari. Mitä sä tuumaisit, jos olisi nyt sellainen, että yksi superbike-kisa ja yksi sitten tällainen ja se olisi Suomen mestari? Olisiko se sun lajista? No ehkä se road racingista 1 vuoden piikillä ajoin, mutta ei se ollut oikein mun homma. No sitten sotien jälkeen näitä kisoja ajettiin paljon, mutta sellainen herra lahaa tuolta Turusta, Timo Laine, voitti vuonna, olikohan 60 vai 61 Suomen mestaruuden ja nythän Hyvinkään moottorikehno Joonas Kylmäkorpi taistelee lajin maailman mestaruudesta. Ja tässä yhteydessä on tällainen tyylikäs mainos Long Trip World Champion Challenge Forsassa. Se merkkaa kisaa, jossa haetaan miehille paikkaa ensi vuoden MM-sarjaan ja tämä nuori mies Appe tuolta Varkaudesta on esikisojen kautta hakenut itsellensä paikan ja siellä myös ajaa sitten Rene Lehtinen Senä moottorikerhosta ja kerropas vähän siitä prosessista tänä vuonna, mitä on pitänyt tehdä, että pääset tuonne ja jos siellä, oliko se 7 joukkoon pääset, niin pääset sitten ensi vuonna ajamaan MM-sarjaa, näinhän se oli. Joo, että viime viikon vaihteessa oltiin karsinnossa Vertessä Saksassa ja sieltä pääsi 6 parasta tuohon Challengeen ja toinen karsinta ajettiin keväällä Ranskassa Saint-Macairessa ja sieltä tuli 6 kansan läpi sieltä Challengeen ja loput siihen kisan putoo 8 kappaletta tämänvuotisesta MM-sarjasta. Ja siitä sitten 7 jatkaa tuosta Challengesta 7 parasta ensi kaudelle MM-sarjaa. Eli lienee niin, että sulla on selkeä tavoite monessa pitää olla viimeistään tuolla Forssan kisassa 25.9. lauantai-päivänä. Kyllä, että kyllä sieltä lähdetään jatkopaikkaa hakemaan. Että
kotirata kuitenkin ja vehkeet kulkee. Niin. Moottoriurheilusta vauhdikkaasta lajista on kyse, niin ootko minkälaisia lippoja vetänyt tällä vehkeellä tuolla radoilla? Onko luita kuinka paljon katkeillut? No ei oikeastaan, että reisilihas on kerran mennyt poikki kun ketjut löi, mutta luita ei ole ikinä mennyt poikki, että ranne on murtunut yhden kerran. Ja lajihan tarvitsee sponsoreita ja Rantasalmen Sulmuttaan, joka tuossa kuvaa, niin on yksi tärkeä mies, että tämä homma toimii. Se vaikka on edullisimpia moottoriurheilulajeja, niin silti siinä pitää olla vahvasti mukana. Tämä Egon Müller on moninkertainen maailmanmestari ja hän on ottanut tuolla Euroopassa sitten suojatikseen tämän ajotaiturin syvästä Savosta. Niin minkälainen veijari tämä Egoni nyt on? Ja joku sä puhut saksaa, tätä vanhaa kulttuurikieltä hänen kanssaan. No kyllä saksan kieli on vielä vähän hakusessa, mutta eiköhän se siitä vielä joskus. Tää Egon Müller, se tekee nykyään moottoreita ja rakentaa kaasuttajia ja muutenkin se on Saksassa aika iso promoottori pyörittämään näitä kilpailujärjestelyitä ja sun muita. Ei muuta, Appe, kiitoksia tästä haastattelussa. Tsemppiä sinne Forssan kisoihin, yritetään lähteä katsomaan. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia arvoisa yleisö. Ja nyt mennään paikallista erävoittajaa. Mistä päin muuten löytyy tuo paikallinen erävoittaja? Nyt sanokaa Liimataisen Pirttu. No niin, herra Liimatainen sieltä haukkaat vähän happea, tuppas niin tarinoidaan.